Luukku numero 5. No niin, katsotaanpas, mitä sieltä paljastuu. Kynttilä. No sehän on ainakin jouluinen. Esine, tavara, mikä se on? Se on jouluinen juttu, kunhan ei polta koko kämppää sillä. Eikö se ennen vanhaa ollut, joulukuusissakin oli ihan oikeita kynttilöitä. Aika semmonen suht koht paloturvallisuus on aika minimaalinen. Tukesukko, mitähän tukesukko sanoisi siihen? Varmasti olisi hyvin huolestunut. No niin, tää on taas tällaista teennäistä. Ei tästä taida tulla taas yhtään mitään tästä kalenterista, mutta mä teen silti sen vaikka väkisin loppuun asti. Ihan, ei haittaa, vaikka tulisi paskoja. Luukkuja